Ja niin lähestyi joulu, vuoden kiireisin aika. Alkoi hulina ja hälinä, alkoi vilske, joka peitti taakseen joulun suurimman salaisuuden. Salaisuuden, jonka saattoi nähdä vain, jos pysähtyi hetkeksi ja katsoi tarkkaan ympärilleen. Siinä se oli koko ajan ollut silmien edessä. Ratkaisu joulun suurimpaan mysteeriin. Ja vihdoin koitti aattoilta. Eräälle pienelle pojalle siitä tuli kaikkien aikojen joulu. Joulupukki kun on sanansa mittainen mies ja taitaa konstit, joilla suuret salaisuudet pidetään.